miksi me edelleenkin ymmärretään niin vähän asiakkuuksista, siitä liiketaloudellisen arvon muodostumisesta ja miten sitä ymmärrystä voitaisiin parantaa, jotta se tukisi johtamista, niitä strategisia ja taktisia päätöksiä. Ja tämä on mulle intohimon lähde. Mulla ei edelleenkään vastausta siihen. Mä olen melko varma, että jo teillä saattaa olla monen kohtaan parempi vastaus kuin mulla. Päivän teema apua, miksi myyjä ei soita, mulla on hyviä uutisia, että siihen on keksitty nimittäin hyvä vastaus. Ja miten te saatte teidän myyjät soittamaan ja itsenne soittamaan. Ja tämä vastaus ei tule suinkaan meikäläiseltä, tämä tulee sellaiselta kokeneelta kaverilta kuin Mauri Frostel. Hän sanoi aina, että mikä on se johtajan tärkein neuvo, kun puhutaan myynnistä. Älä jätä myyntiä yksin. Prosessi, CRM, ERP, ihmisen. Ja täällä on tää, missä on Peter. Siellä Peterin sanoma suunta on täällä. Näin. Täällä voisi olla Kimmon, missä on Kimmo. Meni sinne. Kimmon sanoma koulutukset. Ja tässä on CRM ja tässä on ERP ja tässä on erilaiset jutut, jotka on laitettu tekniikkamielessä sinne järjestelmiin. Eli tänne on laitettu asiakkaat, tänne viedään listoja, täällä tehdään juttuja. Täällä on se kone, joka sitten jauhaa niitä myyjille työtä. Ja meidän väite on se, että tästä puuttuu yksi tosi tärkeä palikka. Ja Provadi on 2 vuotta sitten tajunnut, että me niin pystytään tuomaan tuohon juttuja, jotka parantaa jokaisen yrityksen bisnestä. Ja tänään kun puhutaan myynnistä, niin tietysti me pystytään huolehtimaan siitä, että myyjät pääsee kentälle. Mutta ihan yhtä lailla asiakaspalvelussa, helpdeskissä, markkinoinnissa, missä tahansa asioissa, niin tästä puuttuu pääsääntöisesti meidän empiirisen HIHA-tutkimuksen mukaan, niin siitä puuttuu 99% yrityksistä puuttuu yksi asia. Ne on unohtanut miettiä sen, että miten tämä kokonaisuus liitetään kommunikaatioon. Jossa ensimmäinen kertoo siitä, että teillä on olemassa olevaa, ihan varmasti kaikilla organisaatioilla on olemassa olevaa dataa, jonka perusteella voidaan miettiä sitä, että miten se asiakkuus, onko se kannattava, onko se nousussa, laskussa, pitäisi sille tehdä toimenpiteitä. Eli analysoida sitä, että kuinka näitä asiakkuuksia tulisi hoitaa. Toinen tärkeä asia on se, että kohdentaa sitä, että mihin asiakkaisiin tulisi käyttää enemmän aikaa. Eli resurssoida siihen suuntaan, mikä on strategiamielessä ja tuloksentekon kannalta tärkeää. No, toinen puheenvuoro kertoo siitä, että kun tämmöinen jumppa sit on tehty, eli aletaan ymmärtämään, että ei kannata esimerkiksi Peter kertoo, että 7500 asiakasta oli tässä yhdessä organisaatiossa potentiaalinen kohderyhmä, mutta analyysin jälkeen se kannattaa supistaa 1500. Itse asiassa tarkoittaa sitä, että sekä markkinoinnillisesti että myyntiaktiviteeteita niin tulee lisää aikaa sille nykyiselle organisaatiollekin kontaktoida sitä kyseistä massaa. Ja tosiaan seuraava puheenvuoro kertoo siitä, että kun se sitten tämä analyysi on tehty, tiedetään kehen pitäisi kohdentaa niitä toimenpiteitä ja minkälaisia toimenpiteitä siellä pitäisi tehdä myynnin toimesta, niin voidaan ohjata sitä myyntiä huoltotoimenpiteillä tekemään niitä asioita, jolloin se saadaan mitattavaksi, jolloin saadaan seurantaa siihen, että ollaan oikealla matkalla, vaikka alussa saattaa olla vähän hankalaa saada niitä konkreettisia asioita onnistumiseen eteenpäin. Silloin myynti kaipaa tukea, sekä henkistä tukea teiltä myyntijohtajina, että järjestelmän puolella sitä tukea. Ja sitten tämä kolmas oli siitä, että miten viedä se asia käytäntöön, eli miten pystyä tekemään esimerkiksi markkinointikampanjoita niin, että se on osa myyntiprosessia oikeasti. Ja tämä oli hyvä pointti, minkä sä sanoit, että aika valitettavan monessa organisaatiossa näyttää olevan, että markkinointia tehdään omassa toimistossa tai organisaatiossa ja myynti tekee sitten omia juttujaan omin päin. Ja ne ei välttämättä kohtaa. Ja nyt
apuvälineitä on olemassa siihen, että voidaan kampanjoida niin, että myynti saa niitä liidejä. On edes vaikka niin kotisivuiltakin, niin poimitaan sieltä niitä asioita. Sitten mietitään, että okei, että ostaa strateginen asiakkuus, johon kannattaa tehdä toimenpiteitä. Ja jos näin on, niin sitten 3 asiaa. Oikea työ oikeaan aikaan oikealle henkilölle. On sitten in tai outbound. Ja tämä saadaan niin aikaiseksi sitten niin näillä providin